Tervehdys arvoisat katsojat. Kävin tuossa shoppailemassa, eli Biltemas vaateostoksilla. Eli töihin työhousut. Nämä maksoi 19,90. Vähän vaikea oli tämmöistä hoikallepojalle löytää kokoa, mutta löytyi siellä. Tuossa esittäin sanoi, että tervetuloa Biltemään sovittamaan. Ja ei se kyllä sovituskoppi oli, että piti sovittaa hyllyjen välistä, mutta ei se tämmöiselle komialle miehelle mikään ongelma ole. No joo, se siitä huumoriosuus. Joo, ei. Työhousut ja sitten tämmöinen ruutupaita, eli tämmöistä mä oon pitkä aikaa miettinyt, eli että voisi ostaa, niin nyt mä ostan. Ja mä en tiedä sitten, tuleeko tää töihin vai vapaa-aikaa, saan nyt nähdä. Että toihan menisi tietysti paita alla ja aukinaisenakin, olisi hyvä. Hyvä paita. Noin tosiaan 19,90, että tämä paita oli saman verran. Ja sitten ostin vielä T-paita. Ja täällä koko Biltemassa on sen verran iso, että mä otin LK, kun mä sovitin. XXL oli vähän jo iso, niin tällä mennään LL:llä. Eli nämä maksoi nämä ostokset. Tuo oli 4,99 oli. Niin yhteensä nämä maksoi 44 €. Ja tämmöistä Biltemassa vaateshoppailua tänään.